HOK Elanto on pääkaupunkiseudulla toimiva alueosuuskauppa, joka on olemassa tuottaakseen palveluja ja etuja asiakasomistajille. Palvelutarjontaamme kuuluu muun muassa marketkauppaa, ravintolaliiketoimintaa, tavaratalo- ja erikoiskauppaa sekä polttoneste- ja autopesukauppaa. Toimialueemme on Helsinki, Espoo, Vantaa, Nurmijärvi, Tuusula, Kerava, Järvenpää, Hyvinkää ja Mäntsälä. Olemme vahvasti mukana suomalaisten arjessa ja ketjumme ovat tuttuja lähes jokaiselle. Ketjutoiminnalla mahdollistamme asiakkaillemme aina kohtuuhintaisia ja laadukkaita tuotteita ja palveluja. Toimipaikoissamme asioi päivittäin yli 250 000 asiakasta. Se tarkoittaa lukemattomia palvelukokemuksia, asiakaskohtaamisia ja mahdollisuuksia mieleenpainuvaan palveluun joka päivä. HOK Elannon tekevät sen ihmiset. Olemme ylpeitä yli 6 000 palvelualan ammattilaisestamme, jotka vastaavat omalla toiminnallaan siitä, että asiakkaamme valitsevat meidät yhä uudestaan. Joukossamme on niin kokoaikaisia kuin osa-aikaisia työntekijöitä, työuransa aloittavia nuoria ja vankan työkokemuksen kartuttaneita osaajia yli 40 eri maasta. Vuosittain noin 2000 nuorta saa ensikosketuksen työelämään kesätyöpaikkojemme kautta. Hienoa, että olemme saaneet sinut mukaan monimuotoiseen ja osaavaan joukkoomme.